Meillä on Lenita Hietanen, Pasi Malinen, Tarja Römer-Paakkanen ja Aulis Ylinen paikalla. Tervetuloa kovasti tänne Helsinkiin meidän päivillemme. Ja Kari Ristimäki oli estynyt ja onneksi me saimme Tarjan tilalle, pieni homma. Ja nyt lyhykäisyydessään niin voisitte kyllä ensin esitellä itsenne. Niin, minä olen Aulis Ylinen ja huomaan tässä joukossa edustavani tällaista senioriporukkaa. Minä olen tehnyt elämäntyöni ihan muissa merkeissä, eli olen ollut opettajana 5 vuotta, pankin yritystutkijana 8 vuotta ja sitten vielä pankin toimitusjohtajana 15 vuotta. Ja siihen väliin sitten vielä nämä pakolliset opinnot, joita on aikamoinen määrä, niin kuin tittelikin merkeissä. Minulta on moni tuttava kysynyt, että miksi sinä eläkevuosinasi viittit ruveta tämmöisiin hommiin kuin väitöskirjan tekemiseen. Olen joutunut miettimään sitä asiaa ja löysin Valtarin Sinuhen kommentin asiasta, jossa todettiin, että en itsekään tiedä. Ja tämä nyt ainakin tähän alkuun lyhyesti, että huomaatte, että minä en ole mikään tutkijakoulun kasvatti, vaan olen tällaista elinikäistä oppimista harrastanut ja ehkä sillä tavalla olen kannustanut omia ikäisiänikin, jotka ovat jo eläkkeelle päässeet, niin jatko-opintoihin. Kiitoksia. Ja mä olen siis Tarja Römer-Paakkanen, joka yritän fyysisesti korvata Kari Ristimäkeä, mutta muuten varmaan ihan eri näkökulmat, vaikka kumpikin katsoo kyllä ammattikorkeakoulun näkökulmasta arkisessa työssä sitä yrittäjyyttä. Olen alun perin ollut perheyrittäjyyden tutkija ja tutkin sitä yhä koko ajan. Siihen liittyy myös yrittäjyyteen kasvattaminen ja yrittäjyyskasvatus. Mutta nyt sitten tässä varsinaisessa työssä ammattikorkeakoulussa yrittäjyyden yliopettajana niin katson kyllä sitten korkeakoulun näkökulmasta sitä, miten yrittäjyyttä ja yrittäjyyskasvatusta voisi kehittää ja miten sitä toteutetaan. Näistä omista tutkimusnäkökulmista tällä hetkellä on nimenomaan se yrittäjyyteen ohjaaminen, eli semmoinen kokonaisvaltainen ohjaaminen, koska se yrittäjyys koskettaa kaikkia elämänalueita eikä pelkästään sitä mahdollista yrittäjän uraa. Se on niin kuin semmoinen ajankohtaisin. Meillä on ollut semmoinen hanke kuin Get a Life, jossa on nimenomaan kehitetty tätä yrittäjyyteen kasvamisen ja oppimisen mallia ja sitä kokonaisvaltaisuutta, ja siitä me sitten yritetään jatkaa koko aika lisää tutkimusta tehden. Ja meillä on sitten Haakaheliassa myöskin tämmöinen aika massiivinen tohtorikoulutusohjelma henkilökunnalle, eli sitä kautta niin kun, vaikkei aina itse kerkeä tekemään kauhean monipuolista tutkimusta, mutta ainakin siinä meillä on 40 jatko-opiskelijaa, joiden tutkimuksia ohjatessa joutuu kyllä ja pääsee tarkastelemaan tätä koko aika menossa olevaa tutkimusta. Että ehkä näin. Sitten olen tietenkin myös yrittäjä, eli elänyt melkein 30 vuotta tätä perheyrittäjän elämää. Kiitos. Iltapäivää kaikille. Mun nimi on Pasi Malinen. Mä tulen tuolta Turun yliopistosta. Mä olen innovatiivisen liiketoiminnan proffa ja tuommoisen reilun 20 vuotta tutkinut yrittäjyyttä ja innovaatioita. Ehkä tällä hetkellä niin kiinnostavimpia juttuja niin tähän teemaan liittyen on sen tyyppisiä hommia, mitä Simon tuossa alussa esittelikin, niin meillä on yksi tämmöinen eurooppalainen kesäkoulu ollut 3 vuonna. Oli tänä vuonna Kroatiassa, sitä ennen se oli Århusissa ja eka kerran se oli Turussa. Eli eri alojen opettajia
opettaja, niin viikossa yritettiin niin kuin antaa näitä välineitä, mitä yrittäjyyskasvatuksessa nyt käytetään, ja se oli aika hauskaa. Yritti fysiikan professoria saada yrittäjämäiseksi, niin siinä oli hommaa. Sitten ehkä toinen on tämmöinen niin kuin monimuotoinen opetus ja tämän tyyppiset kuviot, ehkä niin kuin virtuaali-digimaailman tuominen perusopetukseen, kun se yliopisto-opetus on tänäkin päivänä sitä samaa, mitä se oli 2000 vuotta sitten. Eli se puhuva pää ja loput kuuntelee. Vähän niin kuin te istutte siellä nyt ja me ollaan täällä. Niin tästä yrittää päästä pois. Ja ehkä sitten kolmas semmoinen iso teema on, että meidän homma Turun yliopistossa on niin kuin yliopiston sisällä saada ensinnäkin katsoa, että pystytäänkö sitä tutkimusta kaupallistamaan. Ja meillä on tarkoitus sitten myllätä myös henkilökuntaa tässä samassa teemassa niin kesäkoulumaisesti alkaa ensi keväänä, niin saadaan niin kuin yliopiston sisältä vähän näitä raja-aitoja veksi. Me nimittäin törmättiin varsinkin biopuolella, niin ruvettiin järjestämään erinäköisiä yhteisiä juttuja, niin siellä kaverit, jotka istuu samalla käytävällä naapurihuoneissa melkein, niin jakeli käyntikortteja kokouksessa ja me ruvettiin katsomaan, että mitä te teette. Ja en ollut koskaan tavannut toisiaan, mutta ne oli kyllä niin kuin ihan saman työnantajan palveluksessa ja samalla käytävällä, samassa tiedekunnassa, samassa laitoksessa. Ja mä ajattelin, että ei tämä ole totta, mutta ehkä tämmöistä poikkitaiteellista hommaa yritetään sitten tehdä. Joo, eli yritetään nyt tällä mekillä. Mä oon musiikinopettaja, eli no mikkiasiat on vähän tällainen mielenkiinnon kohteella, ja en ole kuitenkaan niin teknisesti ihan vahvimmilla. Eli Lenita Hietanen, Lapin yliopiston kasvatustieteiden tiedekunta, musiikkikasvatuksen lehtori. Ja mulla on taustalla 20 vuotta peruskoulun lähinnä yläluokkien ja lukion musiikinopettaja. Ja minun tutkimusalueeni liittyy tähän yrittäjyyskasvatukseen. Ja Vallassaari mainitsi nämä, että miten pedagogisia työkaluja voidaan sisällyttää siihen esimerkiksi oppiaineiden opiskeluun niin kuin menetelmänä. Ja se on minun väitöskirjani keskeinen aihe siitä perusopetuksesta. Mutta yleensäkin tämä yksilön yrittäjänäisyys. Lähinnä puhutaan vaikka pienyrittäjän toimintamalleista ja miten se liittyy työelämävalmiuksiin, kansalaisen taitoihin ja yleensäkin elämänhallintaan ihan kaiken ikäisille.